Hobbyfaktorista Max, moi. Tänään me ollaan Full Speedin kisaradalla ja nyt me kokeillaan Team Associatedin RB10. Mennään ajamaan. Tämä RB10 on ajovalmis paketti, mutta se mikä tää erottaa muista ajovalmis paketeista, että tää perustuu kisa-autoon. Tää perustuu Team Associatedin V5 kisa-autoon, mutta sitten tässä on RTR-sähköt, eli on vedeltä suojatut sähköt, on metallinen rattainen servo, ohjaimessa on tehonsäätö ja muut sellaiset aloittamista helpottavat jutut, mutta silti tämä on tosiaan ajettavuudeltaan melkein kisa-auton verronen. Ja me ollaan ajettu RB10 kisaa aika paljon, mä oon itsekin ajanut paris eri kisaa. Tämä meidän auto ei ole enää ihan vakio. Me ollaan vaihdettu tähän kisarenkaat eli Schumacherin minidartit. Sitten me ollaan istariöljyä vaihdettu. Me ollaan vaihdettu välitystä silleen, että tässä on vähän pidempi välitys. Menee suoralla paremmin. Ja servoseiveri on vaihdettu tässä meidänkin autossa servovarreksi. Mutta muuten tää on aika vakio ja sitten ne kisa-auton männät ja vanteet ja linkit ja muut sopii. Elikkä ja spurri ja muut, niin pystyy kisa-auton osilla tätä sitten sopivasti päivittää, jos haluaa. Sittenhän meillä on tässä nyt mun oma kisaradio tässä kiinni. Vakioradio ihan ok, mutta kisaradiossa on paljon parempi tuntuma. Mutta tosiaan vähän en ole pitkä aikaa ollut ajamassa täällä kisaradalla ja tässäkin on uusi profiili, niin vähän on kyllä opettelu oma ajaminen. Mutta auto tässä toimii kyllä ihan hyvin. Kisa-auto on pikkasen nopeampi totta kai, mutta kyllä täällä yllättävän hyvin pystyy kiertämään rataa. Ja jos kisaileminen kiinnostaa, niin tää on ehkä paras, tai tää on paras RTR-auto, millä pääsee hommaan mukaan. Meilläkin on näitä pari kappaletta, näitä voi päästä kokeilemaan tässä meidän myymälässä tai voi vuokrata näitä. Ollaan vuokrattu näitä ihan normiajoon, mutta myös kisoihin, jos joku haluaa tulla suoraan kisailemaan, eikä ole vielä omaa autoa. Ja ainakin mun mielestä, niin jos kisailu yhtään kiinnostaa, niin tää on kyllä paras vaihtoehto. Ja vaikka tää siis kisaradalla toimii hyvin, niin tää toimii myös totta kai pihalla hyvin. Ja tässä on nyt nää vedeltä tuotut sähköt ja muuta. Mutta sitten kisaradalla tää on ehkä parhaimmillaan. Ups. Kyllä kestääkin, vaikka tulee vähän törmäyksiä välillä. Mutta eli jos kisaileminen kiinnostaa, kannattaa tsekata tätä RB10. Se on ehkä paras vaihtoehto, millä pääsee radalla ajamiseen mukaan. Ja sitten ei muuta vaan kuin kovaa ajoa.